Hei! Ja tervetuloa mun kanavalle. Joo, anteeksi, kuka vitsi on Hemmu? Rauhoitu, mä kyllä kerron. Mä olen Hemmu, Katte Hemmuli. Ja tää on mun kanava Hemmukos. Se nimi Hemmu tulee mun lempinimestä Hemmuli, koska mun nimi on... Joo. Oikeastaan se selittääkin jo, että miksi tää... Se on vaan lyhenne mun lempinimestä. Ja kos tulee cosplaysta, koska mä harrastan cosplayta. Mutta näin ekan videon kunniaksi. Mä teen taas sen Q&A-videon, joten te saatte tietää musta nyt vähän enemmän niiden. Eikä mene vaan videoon. Okei, ensimmäinen kysymys. Lempiväri. Kaikki pastellisävyt. Lempiruoka. Varmaan nepalilainen. Omistatko pullippia? Kyllä, yhden pullipin. Odottakaa hetki. Hän minulla on. Hän yksi salaisten mukana. Joo, hän ei omista Obitsua, mä en ole vielä keksinyt sille nimeä. Jouluna sain ensimmäinen pullipi. En tiedä, onko hankkimassa Obitsua, mutta uudet chipit, perukki ja uusia vaatteita pitäisi hankkia, mutta joo. MPK-pop. Hyvää. MP Ramune. Hyvää. MP Pocket. Hyvää. MP Anime. Hyvää. Minkä ikäinen? 11,5. Mihin mä ajattelen mun tyylin? Siinäpä vasta kysymys. Okei, siinä oli kaikki nää kysymykset. Näitä ei ollut todellakaan tällä hetkellä paljon, koska... Mutta eikä tää video tässä. Kiitos jos tilaat ja muista painaa tykkäystä jos pidit videosta ja joo. Se olisi vaan ensi videoon. Bye!